Kun helvettiä! Tässä kuulee minä monkki! Kirrailla! Saatana! Helkele! No niin! Sielläkö huudetaan kilpaa? Se oli ihan riittävä. Mutta Rasmus teki siellä tunnelta, niin... Ajoin, koska se on mopo. Saiko Kalle? Mulla vertaisselvyyksiä, niin... Koska on mennyt punainen mopo, mä tiedän. Kerro näille pojille, että näyttää joka päivä. Mua on tietysti neuvottu, ottakaa rekkarit ylös rikosjuttuun. Näin on poliisista sanottu. Ja sen jälkeen tulee sakkoja ja lähtee korttiin. No mistä aisin, kun mä en oo ajanut koskaan? Mulle nyt on ihan turha. Toivottavasti nyt menee kaikille tilille. Mitä vittuu niin? Vittuu. Moi, oli kavattu tuossa. Niin oli. Painastaa, mitä helvettiä, mä en oo ajanut tosta. No helvettiin, kuule sinä ajoit! Voi vittu sentään sinä ajoit! No, Helvetti! todista se mulle. Todistan! No näytä. Näytän kuvia. Täällä vähän keskustelua. Pitää puhua samaa kieltä. No niin, hei, menkää sisällä. No, sä lähdet kotiin, mutta muut menee sisällä. Ois ikävää, jos Suomelta tulisi vähän tehokkaampi kuin mopo. Vittu, mä tuun seurauksella saatana sedän, vittu viittu tässä omassa kilpailussa. Hei, kuorin nää punainen ja nää vaara. Kuorin nää piuhat. Mä etsin oikein. Ois ikävää.